poliisimestari. Se oli Tiedeakatemiasta. Sinne on murtauduttu. Tästä tulee mieleen Lilli Rakkarilan ajat. Kaupungissa on varas, joka matkii sua. Ei tää sovi leikki etsiville. Pysykää kauempana Skorpionista. Varokaa vähän. Se ei koskaan nuku yöllä. On hyvä piiloutumaan ja iskee kuin salama. Anteeksi. Sarjavaras ei koskaan pelkästään tee varkautta toisen perään. Voisi sanoa, että se on vähän kuin taidetta. Sä ehkä tajut, mitä se miettii ja mitä se tahtoo. Jos ratkaisee arvoituksen, silloin saa selville, kuka on oikea konna. Eteläportille, Lasse! Se juoksee rantaan! Ne äkkiä! Maijo! Pakoon! Lasse Maijan etsivä toimisto. Skorpionin arvoitus. Tulossa elokuvateatteriin.